Anteeksi. Tulinko minä ihan oikeaan paikkaan? Mä tulin tätä työtä hakemaan. Tiedätkö sinä, mihin sinä olet tulossa? Tämä paikka vaatii paljon. Tämä paikka tulee muuttamaan sinut. Olisiko nyt hyvä hetki laulaa? Töissä ollaan ihan simassa, loppuna ollaan ihan simassa, rusinana kellutaan ihan simassa. Töissä ollaan ihan simassa, vappuna ollaan ihan simassa, rusinana kellun ihan simassa. Töissä ollaan ihan simassa, vappuna ollaan ihan simassa, rusinana kellun ihan simassa. Töissä ollaan ihan simassa, vappuna ollaan ihan simassa, rusinana kellun ihan simassa. Töissä ollaan ihan simassa, vappuna ollaan ihan simassa, rusinana kellun ihan simassa. Töissä ollaan ihan simassa, vappuna ollaan ihan simassa, rusinana kellun ihan simassa.